Unisport esittää. Yhteistyö Unisportin kanssa 2018 keväällä, kun Tampereen Messukylään tuli Tampereen silloiset ensimmäiset padelin sisäkentät. Ja silloin rakennettiin 4 panoraamakenttää. Me oltiin tyytyväisiä ensimmäiseen projektiin ja päätettiin jatkaa yhteistyötä. Nyt 2020 Tapanin päivänä itse asiassa avattiin Linnaimaalle Tampereen 3 uutta kenttää, jotka Unisport toimitti. Taidamme olla ainoa markkinoiden tai toimija Suomessa, jonka asennus, kenttien asennus tapahtuu täysin kotimaisen asennusryhmän kautta, jolloin kommunikaatio ja myöskin mahdollisten jälkihoitoa vaativien haasteiden hoitaminen on hyvin helppoa. Eli meillä on paljon muutakin kuin pelkkä niin sanottu perävalotakuu. Yhteistyö Unisportin kanssa on sujunut projektia alusta loppuun asti todella laadukkaasti ja ennen kaikkea totta kai se ostopäätös, niin meidän pitää saada tehtyä se on tärkeä, mutta ennen kaikkea se, että miten asiat täällä paikan päällä hoituu, että kun me ollaan tilattu kentät, niin asennustiimi tulee, hoitaa kaiken aikataulussa. Ollaan todella tyytyväisiä asennuksen laatuun ja sitten sen lisäksi myös siihen, että huolto pelaa. Ja siitä kun tilaus tehdään, niin kuukaudessa 1,5 kuukaudessa saamme kentät pystytettyä. Padelkenttien tarjoaja on tänä päivänä pilvin pimeä ja tietenkin niiden joukosten parhaan meille sopivan valitseminen on se iso haaste ja siihen halutaan panostaa, koska halutaan tarjota asiakkaille todella laadukkaat olosuhteet. Meille varmaan Unisportin kanssa, kun ollaan lähdetty miettimään, niin ollaan haluttu tehdä ensinnäkin pitkäaikaista yhteistyötä hyvän kumppanin kanssa. Ja meille tärkeitä asioita padelkentissä on ensisijaisesti turvallisuus, niiden kenttien laadukkuus, se, että ne kestää 10 tai yli vuotta. Ja sitten me ollaan lisäksi tykätty, niin kuin täällä näkee, niin me ollaan tykätty kenttien visuaalisesta ilmeestä.